Video 2 mökillä. Mennään tänne alakertaan. On 2 hehtaarin tontti plus puolet tuolta. Kohta näette, niin heinikosta on meidän ja siihen ehkä saa rakentaa terassia, en minä tiedä oikeuksista, mutta on tässä muuten 104 rakennusoikeus, siis yläkerta. Tämä on alakerta. No. Täällä on tilaa viljelijä varjolla. Tämmönen. Tässä nyt tommonen heinikki, josta niinku puolet on ostettu 10 tonnilla, 10 000 eurolla meille, eli sen rakennusoikeuksista en tiedä. No niin, tuossa on vähän vettä nyt. En oo käynyt koko kesällä kalassa, mutta tuolla vuokattiin. Täysin hiekkaranta. 200 metriä tonne. Tässä on veneuoma, niin 200 metriä tonne. On ihan niinku matalaa ennen kuin se alkaa syvenemään. Olipa huono video, mutta joka tapauksessa.